Lauretaan. Pizza! Minä lisän. Me lähdetään tuota. Nuotionuista. Valenti menee tuonne. Menneekö? Ja mäkin menen. Miten mä pääsisin tässä? Tule! Sehän tuli hienosti. Joo, me lähdettiin pikkuselle retkelle. Täällä on 8 astetta pakkasta näytti olevan. Ja lunta on tullut 0,5 metriä tänne meidän alueelle. Otin tuon ahkion mukaan ja lähdetään paistamaan makkaraa. Keittelee vähän pannukahvia, kun niin kaunis sunnuntai. Tässä on meidän uusi asuinpaikka. Tuossa on kylä tuossa alhaalla ja me asutaan täällä vähän niin kuin mäen päällä. Tuossa nuissa taloissa asutaan. Tuossa on meidän lähinyppylä. Se nimi on Mistperket. Muistaakseni se on reilu 600 metriä korkea. Ja me ollaan muuttunut tänne syyskuussa ja täällä me asustellaan tällä pikkuperheellä. Mikä fiilis? Mä syön vaan lunta. Syöttekö te vaan lunta? Viihyks sä täällä, Riko? Todellakin. Tykkääks tästä alueesta? Tää on aivan mahtavaa. Ollut vaan tää syksy ja vähän semmoista haipakkaa, ei oo kerennyt videoittenkaan pari oikein perehtyä. Nyt ekaa kertaa vasta mä otin kamerat mukkoon ja ollaan käyty tässä vähän retkeilemässä tässä lähialueella. Mutta ei oo kamerat ollut mukana aina. Meillä on tässä lähellä pari laavua. Tää mihin me nyt mennään on ihan tässä takapihan metsässä. Kiva maa laavu, missä voi paistella makkaroita. Ja tässä on paljon lähellä metsää. Heti takapihat alkaa melkein metsä. Ja siellä tulee käytyä paljon kävelemässä ja nauttimassa luonnon rauhasta. Mukava lähteä tämmöisen. Kuinka kylmä täällä on? Täällä on nyt 8 astetta pakkasta. Ei oikeastaan edes tunnu siinä. Niin, semmonen pikku kirpakka ilma. Täällä on semmonen niinku just sopiva ilma. Niin joo. Sen nipistää poskia. Niin, niin pistää. On paljon vaatetta. Ihanako lähettiin? Tää on parasta. Jakseeks sä? Jaksa, ei mulla tullu missään. Vitsi, täällä on kaunista, kun nää lumeet on. Sehän tykki lunta noissa puissa. Tässä oli viime viikonloppuna vielä vettä, eikä ollut paljon luntakaan. Sitä tuli viikossa kunnon talavi tänne. Häh? Musta kuvia. Tuli tänne kunnon talvi. On paparazzi, niin. Vitsi, tää on kaunista, kun on tuommoiset kunnon tykkilumeet noissa. Siellä pilikottaa meidän pikkunen laavu. Siellä se on ja täällä on meillä täällä on bussistoppi. Siinä saisi vähän aikaa odottaa, että bussi tulee tänne keskelle mettä. Onko bussistoppi? Joo, siellä oli bussistoppi. Onkohan tänne joskus mennyt bussi? Eikö ole joku vanno? Olisiko sinne metsän keskelle? Tuli istuutunut hirviä, 2-kerroksinen russibussi. Joo, niin onkin. Tää on kiva paikka. Nyt mennään tekemään tulia ja keitetään hyvät pannukahvit. Iskä, teki tää indiaan tekee? No. Ne rakentaa heinästä oman talon. Heinästä talon? Tai niin uuttalaikaa indiasta tekee talon. Niin tekee semmosen tiipi. Niin. Tuleeko ukkokin se tyttö? Kato, näin tehdään kirveen. Miten minä sammutan sen? Miten mä aion saa laittaa päälle? Miten se laitetaan? Miten minä aion tehdä?
sä saat siirtää sen tulee sinne ja saat kuhaltaa sinne niin kuin lohikään. Tämmönen saa olla. Sellaisesta. Voidaan me tehdä tämmönen. Mä tiedän. Laitaan tuohon puun. Hei, sinä teet just niin kuin se pitäisi. Kun mä oon oppinut. Sä teet sen. Yes. Minä teen. Laitan toinen alle. Miten sitten laitetaan? Ei saa lunta. Se ei syty, jos laittaa lunta. Olisitko sä halunnut laittaa lunta? Tuli hauska, että sain halua. Nyt se siitä tulee sinne jo. Tuuppa tänne puolelle. Eikö tuolla tulla aika hauska tilanne kuva? Tuuppa tänne puolelle. Siinä. Nyt mä näytän. Laitapa tuohon päälle nämä. Tuossa. Tuonne. Sisällä. Sitten nämä tulee kans tähän. Näin oikeesti. Sitten. Laitaanko vielä yksi kerran tähän, niin tulee kyllä mahtava droni. Sama puolta isomman. Oho. Tuonne, sun pitää tuota tuonne. Se ei mennyt. Tuolla kova vielä. Hyvä. Hyvä, se lähti sinne menemään. Nyt tulee kyllä hyvä tuonne. Lämpenisikö tuo tuossa päin? Äiti, se mitä tuossa on vettä, mikä tuossa on vettä, mitä lämmitetään. Nyt, tiedättekö mitä me nyt tehdään? Nyt me laitetaan sinne kahvia. Näin tehdään pannukoita. Laitetaan kukkurallinen kourane. Nui. Sitten toinen kukkura kourallinen. Nui. Ja vielä kolmas kukkura kourallinen. Niin ensin laitetaan vettä ja se on jäähdytetään. Ja sitten sit tulee. Ja aluksi keitetään vesi, just niin kuin katsottiin tuossa. Niin, sitten, mitä sitten tehdään? Sitten laitetaan sinne tuota kahvia. Joo. Ja sitten... Mitä sitten tehdään? Nyt me annetaan purujen vähän aikaa tuossa olla. Näin.
Otitko sä mun buksapukkaan? Otin. Pikkusen tuosta pyöräytettä kevaakulla noin. Annetaan hautua pikkusen ja sitten pikkusen lämmitetään. Mutta ei saa kiehua. Niin sit siitä tulee huippu. Se pallaa se aromisi. Ja mitä tehdään, kun on kuivat huulet pakkasella? Silloin laitetaan huulirasva lypsyyn. Tulee punaiset raikkaat, polttavat, ihanat huulet. Ai ette, nyt näyttää hyvää näköistä kohdalla. Nyt laitetaan purut laskeutumaan. Niillä on kummallakin paljon vaatteita. Eikö ollut hyvää isheliä, että pantiin paljon vaatteita? Joo. Lämmitä käsiä tässä. Lämpeneekö käsi? Tuntuuko kivalta? Yhdeksän, kymmenen. Nyt mä tuun! Ota mäkin nyt piilaa. Ai säkin menet piilaa. Missä ne olette? Missä? Ei näy pöydän alla ketään. Eikä näy. Ei sielläkään. Missä? Oisko? Siellä oli. Mitä lähti? Oi ei. Mä en enää leikin, kun mä ikinä koin tätä peliä. Mä me istun tänne ja syömään piparia. Thank you.
Sainpas kiinni nuo. Ei ne kauas kerennyt, kun mä liipasin tän. Väsyttääkö jo? Pappa! Hei! Tuuks kyytiin? Tuuks se kyytiin? Mene kyytiin sinne tuoksi. Kuuluko pikkulintujen laulu? Onko kaikki hyvin? Ja siitä selvittiin. Ja sit vain kotiin. No niin, semmonen pieni makkaranpaista reissu meillä oli. Oliko kiva? Oli, oli tosi kiva. Kiitos tästä reissusta. Kiitos. Ja pysy ihan kuulolla. Nähdään taas. Nähdään taas, moikka.